No niin, tyypit. Huomenta. Tänään mulla on ohjelmassa. Yritän käydä partoissa leikkaamassa hiukseni. En tiedä, kun mä en ole siis varannut aikaa. Sitten mun pitää hoitaa jotain duunijuttuja, no se nyt ei ole kovin mielenkiintoista. Himasta kätin kotoa käsin. Sitten mulla on illalla vielä konsertti Kangasalla, mikä on sinällään mielenkiintoinen juttu. Niin, pääsette sinnekin. Otan teidät sinnekin matkaan. Siis mun päivät on niin erilaisia. Niin kuin eilinenkin. Eilinen oli aivan toisenlainen. Mä olin eilen tuolla täällä Tampereen, siis mikä toi on, Täysin sairaalassa käymässä. Mä käyn siellä ainakin kerran kuussa moikkaamassa niin kuin lasten osastoilla ja nuorten osastoilla niin lapsia ja nuoria. Siis kun mä oon ollut itse joskus 90-luvulla, multa leikattiin selkä, kun mulla on siis ollut skolioosi, eli käyräselkä. Ja mulla leikattiin se vuonna 97 kyllä, viime vuosituhannella. Mä muistan, millaista se oli maata siellä sairaalassa silloin joskus. Ja nyt sit sen takia mä käyn nykyään moikkaamassa aina noita nuoria siellä sairaalassa osastoilla. Ja niin sitten tänään taas on ihan niin kuin sanottu erilainen päivä. Tänään on happeningia, konserttia, parturia toivottavasti ja tätä mun normiarkea. Tervetuloa messiin. Päivä alkaa aamupalalla. Sämpylää, matee teetä, tuoremehua ja kananmunaa. Ei mitään, tervetuloa messiin. Lähdetään katsoa, millainen päivä tässä tulee ja katsotaan, miten tästä kehittyy. Ääntä kohti jo. Eteenpäin. No niin, ja sitten mennään parturiin. Katsotaan, onko se auki. Mä en ole varannut aikaa, mutta kyllä mun hiukset on yleensä aina leikannut. Piti sanomani, että katsoa, että onko täällä ihan mielettömät lumimeiningit. Suhteellisen hyvissä kantimissa ollaan. Tuulilasissa on vähän lunta, mutta se ei haittaa. Se on pikkubisnes tässä firmassa ja se sulaa siitä yllättävän nopeasti. Lähdemme katsomaan, kokeilemaan onneamme, että saammeko hiuksemme tämän leijonaharjan kuosiin. Ja siis kyllä mä joka tapauksessa saan tuon leijonaharjan kuosiin, mutta se, että kauanko pitää venata tätä auton ikkunan sulamista, niin se on sitten seuraava asia. Toivottavasti ei koko elämää. Hui, täällä on kielimät. Onneksi mulla on ratin lämmitysautossa, sekin on tosi hyvä. Noniin, ja sit mennään katsomaan, saadaanko mä hiukset kuosiin tänne näin. En tiedä, onko täällä meikäläisen parturi paikalla, mutta se selviää. Oi, oi. Terve. Terve. En tiedä, onko hän paikalla, mutta katsotaan, se selviää kohta. Kaikkea se saksalainen keksii. Täällä on, tekee mun päähäni kuvioita nyt. Tähänkö on tultu? Ella on kovasti sitä mieltä, että tää on hyvä projekti. Toivottavasti ja mun viimeinen parturin keikka, niin kun toi veti parta veitsellä kanssa, niin mä ajattelin, että tää on viimeinen keikka. Nyt on taas tukka jiirissä, kattokaa tyypit, siis aivan uusi staili. Mä en tiedä, mä koitan, miten tuota takaa näkis, niin kattokaa. Pitää lähteä uusiin juttuihin, niin tulee elävää kirjavuutta. Parturi Dan tekivät uutta ja nyt sitten pitäisi käydä välissä syömässä jotain. Sitten mä lähden Kangasalle. Siellä on konsertti ja systeemeitä, siis edustustilaisuus. Sinne menen seuraavaksi. Aamen. Nopea vaatteiden vaihto himassa. Sitten mä menen hakemaan kaverilta sen kyytiin. Mennään Kangasalle. Siellä on semmonen tapahtuma, johon meidät on kutsuttu. Itse asiassa mun kaveri on kutsuttu sinne, mikä tulee kohta kyytiin, niin hän on kutsuttu ja mä menen sitten sinne niinku kaverinaan. Ladies and gentlemen, you can't park there! Katsokaa, kuka sieltä tulee. Päivää sieltä tulee se henkilö. Henkilö. Persona henkilö tuli. Anonymous, jonka kanssa me lähdemme nyt Kangasalle. Kyllä. Kyllä. Mitä siellä tapahtuu? Me mennään museoon. Joo, sit me mennään illalla johonkin komediaan. Ai komedia, niin se on teatteriesitys. Niin. Ja syömään sen mä sanoin, että me saadaan ruokaa, mutta hän kutsui mut sinne ja minä olen ylen innoissani siitä asiasta. Eteenpäin. Kyllä. Kansalaiset, Medbyöriäinen. Olenko ollut koskaan Kangasalla talossa? En ole ollut koskaan Kangasalla talossa, nyt olen. Katsokaa täällä, skutsissa. Kulttuuria ihmiset, kulttuuria. No, täällä on magic. It's magic.
Doors open. Hieno paikka. Tää on niin... Oho, täällä on taideteoksia tuolla seinillä. It is what it is, but what is it? Tänne tultiin, pitää venätä, täällä joku yhteyshenkilö, niin hän tulee sitten jostain, me pitää odottaa häntä. Sitten toteutuu paremmin ja elementtejä, jotka sitten on näissä niin sitten näyttelyn valmiissa tuotteissa. Eli esimerkiksi täällä on tämä karhi, joka nähtiin. Majava on nakertanut noi tikut. Oi! Paras juttu vitkii. Vähän tämmönen kollaasimainsa. Aika työlästä hommaa. Joo, hän esimerkiksi tässä antependiumissa on tämän valkoisen osion sävyttänyt kokonaan kirjaillisen kauttaaltaan, jolloin se sävy sitten muuttuu hänen haluamakseen. Kangasalatalon, mikä tämä museo näytelyssä ollaan tällä. Täällä saa halata ihan laillisesti tolppaa puuta. Sieltä kuuluu säveli. Sitten, kattokaa sitä. Esityksen nimi on, tai tämän nimi on Karhun tuhinaa. Täältä kuuluu Karhun tuhinaa, siis eläimet bestia. Joku, joka keksii tehdä tämmöisen taidesysteemin, taideteoksen, niin hattua pitää nostaa kyllä. Mahtava paikka, en ole ennen käynyt täällä ollenkaan. Kerta se on ensimmäinen, nyt ollaan täällä. Hieno paikka, ja siis tämmöiset niinku kulttuurijutut, me tuossa mietinkin sitä, että kulttuurijutut niin on semmoisia lähtökohtaisesti, että niin mun mielestä on hienoa käydä. Hieno on A, että joku tekee tämmöstä. Ja B, se, että saa itse mennä katsomaan tämmöstä. Seuraavaksi mennään varmaan safkalle ja sit illalla tullaan vielä tänne esitykseen. Nyt kun olemme saaneet ravintoa hengelle. Ei, kyllä, hengelle. Kyllä, niin. Menemme seuraavaksi Satun kanssa syömään paikalliseen raflaan. Mikä se oli, joku piat? Mikä se oli? En muisteta. Ja mä sanon, että jos en mä tässä tuu kipeäksi tässä talvisäässä täällä nokkajäässä, kun on tää uusi kampauskin, niin sit mä en tuu koskaan kipeäksi. Ravintola Pats. En oo ikinä käynyt tässäkään paikassa, mutta ei tuota ruokaa saa. Moikka! Täällä pitää moi! Robinsonin sadun nimellä. Ruokaa. Ruokaa! Täällä on täällä tämmönen romantiikkaa tihkuva illallinen ton Satun kanssa. Ei kyllä. Mä kysyin äsken, että missä nämä muut ihmiset on, kun mä luulen, että täällä on joku tilaisuus, niin ei täällä ole ketään muuta kuin me. Tämä on meidän paikka. Alkoholitonta olutta alkujuomaksi. Mm? Elämästä pitää nauttia, ihmiset, kyllä. Valintojen maailma, vaikeita valintoja. Toi, jättikatkarappu, risotto alla milanese. Katsotaan, onko viimeinen kerta, kun meidät lasketaan tähän ravintolaan sisään. Ei ole. Hän ei ole koskaan elämässään syönyt etanolta. Tiedätkö mitä? Sulla on yleissivistyksessä etanolla mentävä aukko. Ei ole kauaa. Mm. Ja äsken ne kiehu, niin lakkasi kiehumasta, mutta minähän on siis, mä oon etanolin suuryystävä ja mä en muista millä juustolla nämä tarjoillaan täällä. Mutta sehän on niin, että ne pitää tarjota Rockfordilla. Onkohan se Rockfordia? Eikö se ole syönyt etanaa? No en, mutta nyt mä kohta syön. Aivan mahdotonta. Alastamme sieltä kiehuvan etanan. Pistä suuhun sen, mä haluan nähdä, kun se syö. Se haluaa nähdä, kun mä pistän etanan suuhun. Se on kuumaa. Onko hyvää? Ei mitään ennakkoluuloja saada ruokin, kun pitäisi viedä. Kuumaa. Kiehuu, se on rakua. Very good. Ladies and gentlemen. Nyt mennään. Kuumaa. Niin on, mä sanoin. Mä en pureskele se. Se on niinku kala, sinukka. Eikä mene alas. Tyyppi on sekaisin kuin seinäkello. No niin, nyt se on alas. Ei oo totta. Täällä on myös tätä leipää, mihin sitä pitää voisi niinku syödä sen kanssa. Ei ehkä kannata niinku tätä ravintoa. Ei se ole ravintolaan syödä. Mä en tykkää etanoista.
ei, eikä se silleen, mutta siis ihmiset tykkää, mistä tykkää, mutta tämä öljy on kuuma. Älyttömän sanoisin. Mm-hmm. Very good. Pääruoka no saapuu. Niin, täältä tulisi risotto alla milaneen se, olkaapa hyvä. No. Kiitos. Kiitos ja hyvää ruokahalua teille. Kiitos. Ruoka tuli ja ennen kuin mä en edes maistanut sitä, mä tiedän, että tilasin tätä milaneesin risottoa. Risotto on riski. Onks se hyvä? Joo. Tää risotto on vaikea, tai sitten, että se on isän puhua ruokatuussa. Risotto on usein niin, että se on vaikea tehdä, kuulemma. Miks tästä nyt kokkiohjelma? Ei. Mutta se voi olla pettynyt. Mitä ei oo pettynyt? Kansalaiset, meet börjärit, tämä meni eksotiikan puolelle. Mä sain tän lohen tuolta lautaselta. Se tuli tuohon lautaselle. Nämä makumaailmat ovat kuin yö ja päivä. Ei mitään, mutta lohi. Ei tää sopinut tähän romanttiseen kaavaan ollenkaan. Voi ei! Pari kiperää kysymystä ennen kuin lähdetään. Jäi sen verran nälkä tässä, niin mennäänkö Panchovillaan syömään? Ei mennä. Ei todellakaan. On nimittäin räjähdys kunnossa, ei mennä enää mihinkään syömään. Tosi hyvä paikka. Mikä tää on? Mikä tää on? Patsi. Patsi Kangasalla. Hyvä paikka. Italialaishenkinen ravintola. Mutta sitten tyypit, kattokaas tätä. Täällä on joulu jäänyt päälle. Täällä on joulumeininki, täys joulumeininki päällä. Trattoria, mikä tää on? Jalmari. No? Onko se hyvä? On. On. Se on. Siis täällä on viiseinä semmosia kappaleita, mitkä on jo unohtanut. Very good, very good. Elämä on ihanaa ja korkeakulttuurin harrastaminen on tavattoman mukana. Kyllä, ihan parasta. Oh, se on kintonekin, jossa ei ole päihteitä ollenkaan seassa. Se on harvinaista. Ja maistuu tosi erikoiselta. Vaikka tässä piti hetkellisesti lausua, että tämä on aivan sama makusta kuin normaali kintonekin. Ei ole. Ei ole. Kyllä. Mutta hieno ravintola, katsotaan. Tuolla ei ole toilettia. Mutta tää ravintola on kiva. Kitara ravintola. Ja tää on väliaika. Meillä jatkuu tää show vielä. Show must go on. No, oliko hyvä? Oli tosi hyvä. Kyllä. Suosittelen kaikille. Kyllä. Siis mä en oo ite mikään teatterin superystävä, mutta tää oli viihdyttävä, tää oli hyvän mielen näytös, esitys. Kannattaa mennä kattoon, ei oo mikään maksettu juttu, kannattaa mennä kattoon siis Tästä tuli hyvä fiilis. Ja jatkan mennä seuraavaan kohteeseen. No niin tyypit, olipa mahtava päivä taas siis Kerta kaikkiaan. Mä tykkään omasta elämästäni nykyään, kun siis siinä on, se on tosi kirjavaa. Yksikään päivä ei ole toisensa kopio. Tänäänkin oli perusjuttuja, duunijuttuja, no tosin niin kuin sanottu kotona. Ja sitten vielä kulttuuria siihen päälle. Ja siis noi tommoset kulttuurielämykset, niin kuin toi konsertti tuossa illalla vielä, niin ne on semmosia asioita, mistä mä oikeesti nautin. Et ne ei ole mitään siis semmoista, että kävis siellä teeskentelemässä istumassa. Mä niin kuin herkistyn jopa, jos on kauniita konsertteja ja semmosia. Niin kuin, ja sitten mun mielestä se on niin kuin hatun noston arvoinen asia, että joku tekee meille muille kauniita asioita tähän elämään nautittavaksi. Lisää tämmöisiä päiviä. Tervetuloa taas toisella kerralla. Mä otan teidät taas mukaan ja näihin omiin seikkailuihin täällä YouTubessa. Ota mun kanava tilaukseen. Kerro kommenteissa, jos mielipiteitä. Mitä sä haluaisit vaikka sitten nähdä, tietää mun elämästä, niin mä kerron mielelläni. Ja tää YouTube, niin kuin sanottu, niin tää on parempi. Sille täällä voi vähän pidempiäkin tarinoita kertoa, niin se toimii siihen varaiten. Hampaat on pesty, suihkussa käyty. Minä lähden seuraavaksi nukkumaan. Ääntä kohti ja eteenpäin!